sä lagaat? Osuit siihen. Tuo power vai tukko? Tuli mut tosiaan. Axel ei kattu. 10 HP Axel. Mikä 10? Con took 60. Terrorists win. Jeez. Jeez. Sinne, mä oon jo sun mutkaa. Voitko nyt pitkittää tätä meidän mitä? Tuossakaan enää. Oulas. Vitu mättiä. Voitko olettaa mitä Dessalla on? Ammutaan kaikki vähän tätä pimppaa. Katsotaan kaikki sitä kyykyssä. Alkeita mulla ase, alkeita ase. Ei oo vähän ammuta. Suolataan, suolataan. Päästään ne kivet. Nyt se helppo. Nyt vittu, nyt se tulee. Tuota kattu. Toinen vielä vissiin sinne. Ilmasta. 20. Aika. Nice. Kun se kuulee, että se pallo ei tule. Main. Oh, lobby, lobby. Vent, and he ran secret to main, and did nothing. Two side. Grenade! Last one, very low loss. I'm sorry, I'm stupid. Stairs to jungle, yes. I'm holding bomb. Two bomb. Two pit. Mut joo, lutsi. Ei oo päässyt sit tällä. Joo, mut mulla on Timikin. Tyhän semmoinen. Tulee se T-base. Mikä vitu päässyt? Globaleelite. Eikä.